Savon derby, Jukurit, Kalpa täällä Ikioma-areenalla hetki sitten päättyi vierasjoukkue Kalpalle 2-3. Lumme-energian valmentajan haastattelussa Tommi Miettinen, Kalpa, oli jokin Jukurit. Toma, aloittaa sinun miettelä, minkälaiset työn takana 3 pistettä tänään oli? No kovan työn takana se oli, että kyllä kotijoukkue tuli hyvin pelin alkuun ja tietyllä tavalla ei pitänyt olla mitään yllättävää, mutta kerta toisen jälkeen pystyi meidät yllättää siinä ja jouduttiin kyllä niin kuin semmoisen selviytymismoodiin siinä eka erässä. Ja se mikä oli hyvä, niin maalivahti piti meitä pystyssä siinä ja säilyttiin tuloksessa kiinni. Ja pystyttiin parantamaan toiseen erään sitten peliä ja oli siinä pitkät pätkät hyväkin peliä meiltä toisessa. Ja kyllä kolmas oli sitten kovaa taistelua ja puolustamista ja kaikkea mitä niin kuin vierassa voittavaan peliin kuuluu, niin kyllä niin kuin siitä pitää joukkueen puolesta olla ylpeä, että kovasti taisteltiin ja tehtiin semmoisia voittavia asioita siellä ja sitten siihen päälle niin kuin huippumaalivahtipeliin, niin se takasi tänään voiton ja se, että tämä on ollut meille vaikea paikka nyt tässä, niin oli arvokas voitto sillä tavalla saada täältä ja pitää olla tyytyväinen siihen. Niin kuin sanoit, jatkolla 34 torjuntaa ja otti isoja torjuntoja, siis on 2 maalia tänään. No näin se on kyllä, että Kolpi oli tuossa sivussa ja on meille tärkeä pelaaja ja tuli kyllä upealla tavalla sitten mukaan tuossa. Kun sanoit, että Jukurit osaisi yllättää, niin minkälaisia asioita ne yllätykset sitten oli? No ei siinä pitänyt olla mitään yllättävää, mutta se, että niin kuin jollakin tavalla se heidän karvauspeli siinä, niin pääsivät takaa karvasta paljon nostaa mailaa ja voittaa kiekkoja ja kääntää taas peliä uudestaan meidän päähän siinä ensimmäisessä erässä. Ja niin kuin sanoin, niin se oli hyvä meille, että säilyttiin tuloksessa siinä ja jatkolla oli iso tekijä sen takana. Mutta peli on tällaista ja vieressä pitää pystyä sietämään välillä niitä vastustajia vaikeita tai omia vaikeita hetkiä vastustajan hyvyyttä ja nyt onnistuttiin siinä ja sitten pomppujen kautta vielä voitto. Kiitos Toma. OJ, minkälaista ajatuksia? No onnittelut Kalpalle voitosta ensinnäkin ja no, ei tuo hirveästi lisättävää ole, että aika hyvin Tomalta tyhjennetty, että meiltä erittäin hyvä pelin lähtö. Me oltiin eilen ihan telineissä 10 minuuttia ja oikeastaan aika lailla niin kuin vähän sellainen peli, kun me oltiin vähän ehkä Kalpan roolissa eilen Lahdessa ja oltiin vähän niin kuin ottavana osapuolena siellä, mutta sitten oltiin erittäin tehokkaita maalipaikoissa eilen ja tänään niin hakattiin kyllä päätä seinään siinä kairassa, että siinä oli paikat tehdä 2-3 maalia ja laittaa niin sanotusti se tulos siihen nimenomaan ekaan erään, että se oli hyvä erää, mutta sitten kumminkin tämä maalintekopeli ja sitten tiedettiin joka tapauksessa, että kyllähän Kalpa tulee parantaa tästä ja tämä peli tulee tasoittua ja toinen erä oli ihan tasasta pelaamista ja että Kalpa tehokas niistä paikoista eka maali, aika maailmanluokan laukaus sinne ja toinen ja kolmas maali oli sellaisia, mitä me haluttaisiin kyllä ottaa pois, mitä Kalpa teki. Kolmannessa erässä hyvä rynnistys ja oltiin kyllä pelin päällä ja saatiin paikkoja ja saatiin iso maali siihen, niin kyllä niin 20 sekkaa sen jälkeen, ison tasoitusmaalin jälkeen, niin se kiekko ei saa omissa olla, mutta tämä on jääkiekko ja ei voi missään tapaa olla tyytymätön peliesitykseen, että sellainen tehokkuus, tylyys maalipaikoissa ja muuta, että sellainen jäi uupumaan ja sitä kautta hyvin harvoin kyllä voitat, jos 3 lasket omiinkin, että tämä on kyllä sellainen sarja kanssa, että pitää pystyä puolustamaan ja pitää niin kuin saada se maalihinta, niin vähän niin kuin Kalpa teki tänään, että hirveä hinta jouduttiin me maksaa siitä, että saadaan maaleja tehtyä ja pystyttiin luomaan paikkoja varmasti enemmän kuin vastustaja ja niin poispäin, mutta onnittelut heille, he taisteli ja ei tässä sen enempää tarvitse selitellä. No, ei selitellä sen enempää. Onnittelut vielä Kalpalle 3-2 tänään Mikkelistä ja Savon derby voitto. Kiitos.